Pohjalaista vetovoimaa -seminaari kokoaa alueen yritykset ja toimijat keskustelemaan kasvusta, työnteosta ja rohkeudesta. Tilaisuus antaa loistavan katsauksen Pohjanmaan tulevaisuuden näkymiin. Hae vauhtia uusista kontakteista ja kuule asiantuntijoiden ja pohjalaisten menestyjien huikeita kasvutarinoita. Mukana muun muassa Matti Alahuhta, Esko Aho, Elina Viitanen, Vesa Vihriälä sekä lukuisia muita vaikutusvaltaisia puhujia. Iltaohjelmassa nähdään hulvaton Jukka Puotila show sekä upea Maria Ylipää yhdessä kitaravirtuoosi Marsi Nymanin kanssa. Pohjalaista vetovoimaa -seminaari Seinäjoen Rytmikorjaamolla 11. helmikuuta. Ole rohkea ja hanki lippusi nyt!